Täältä ei pääse pois. Minne me jatkuu? Menee tämmösten aitojen väliin ajelemme. Ja se käy nyt sitä väärän suuntaan. Niin, siis kun minä kierrän tämmöstä stadion rakennusta nyt täällä niinku kävelytietä pitkin. Niin. Aalto putos semmossa. Perhana. Tuota, ilmeisesti tänne ei pitänyt mennä, kun mä oon saanut checkpoint. Janne pitää vaan. Pidän deleteen, Janne. Juu. Otetaan.